TPS voittaa neljännen kerran putkeen täällä kotona, kun Kärpät kaatuu ja ottelu päättyy lukemiin 4-2. Huomenna Tepsi suuntaa Jyväskylään, kun vastaan asettuu JYP. Kiitos otteluillasta. Seuraavaksi lehdistötilaisuuteen. TPS Kärpät 4-2. Kärppien päävalmentaja Mikko Manner, tervetuloa. Oli kyllä monivaiheinen ottelu. Se puolelta toiselle meni tämä, kuka oli paremmalla päällä. Joo, kyllä oli isot odotukset illan peliin ja hienoa oli henkkohtaisesti tulla Kallen koutsaamaan joukkueen vieraaksi ja upeita työtä on kyllä tehnyt täällä haastavan CHL-startin jälkeen, koonnut hienosti joukkueen ja tiedettiin, että ihan huippusuoritukseen täytyy pystyä ja mielellään sitten lähemmäksi sitä 60 minuuttia, että kärkipelissä meinataan voittaa. Ja ei ihan pystytty, TPS oli pari maalia parempi tänään ja ansaitsi voittonsa, mutta jäi hampaan koloon ja tällaista tämä veljesrakkaus on, että nyt Kalervo vei voiton ja sitten meikäläiselle jäi se seuraava sitten revanssin paikka, mutta ylpeä joukkueen työmoraalista ja semmoista ilmeistä, millä meidän joukkue pelaa ja tulee ja välittää vieruskaverista, että se on se meidän juttu ja tänään se ei tuonut pisteitä tässä pelissä. Te olitte tosi vahvoja siinä toisen erän aikana, sitten puolessa välissä tapahtui jotain. Mitä siinä tapahtui valmentajan silmiin? No kyllähän se 4 minuutin jäähy sitten, kun sitä taistelet ja aika kapealla materiaalilla tai kapeilla hyökkäillä jouduttiin sitä kuormittaa sitä alivoimaa ja sitten siihen tuli se henkisesti raskas maali siihen loppuun, että meinattiin päästä jo pälkähästä, oltaisiin ehkä saatu siitä vähän energiaa virtaa, mutta sitten se ei selvitty ja sitten kotijoukkue taas sai siitä sitä kuuluisaa henkeä, mitä noista maaleista yleensä saa, eli siihen se vähän sitten katkesi se meidän niin kuin hyvä ote. Jäähy vielä sitten loppuun, niin se oli siinä. No, se on tällä välillä sattu ja tapahtuu, että siinä oli ihan molemmin puolin jäähy. Kalle Kaskinen, onneksi olkoon. Nyt liigassa tästä kotihallista on tullut sitten semmoinen paikka, että täällä vieraalla aika vaikea voittaa. Joo, niin se pitäisi tietysti ollakin, mutta kyllähän alku oli ihan ok, ihan tasainen, mutta sitten Kärpät varmaan jossain, sanotaanko 5 minuutin kohdalla, niin sitten oli mennä menojaan tietyllä tavalla ja pelaa nopeasti ja monipuolisesti ja oli selkeästi pelin päällä. Ja kyllä suurin ehkä oli sellainen, että me ei päästy oikeastaan yhtään vaihtaa kiekolla, että me jouduttiin pelaamaan vähän ylipitkiä vaihtoja. Kärpät piti kiekkoa ja tuli taas uudestaan ja siinä oltiin vähän jaloissa, mutta toisessa erässä vähän sit homma parani ja niin kuin Mampa sanoi, niin siinä oli se ylivoima ja onneksi saatiin siihen hieno maali ja sitä kautta uskoa ja energiaa tuohon tekemiseen. Ja kolmannen erän startti oli tietysti hyvä meiltä ja ehkä niin kuin tosi iso maali vielä, kun miettii, että Patrik Virta on tuossa hommia tehnyt ja vääntänyt ja kääntänyt ja suorittanut armeijaa ja mennyt ristiin rastiin ja nyt vähän ehkä hakenutkin välillä peliään, mutta sai nyt ison maali ja toivottavasti Patu nousee sille tasolle, mitä tässä odotetaan. Mutta hyvä matsi, oli vauhdikas peli. Kärpät pelaa mielenkiintoisesti ja monipuolisesti, et ei ole mikään helppo vastus. Ja luistelevia, taistelevia, taitavia pelaajia on kyllä paljon. Mutta kai me oltiin ton verran sit parempi. Pitää olla niinku myöskin ylpeä siitä, mihin toi peli sit päättyi. Penkkiurheilijan silmin alivoimahan on aika tehokasta tällä hetkellä. Tapetaan sen naapurin ylivoima. Onko sitä treenattu nyt sitten erityisesti vai onko tämä ruvennut rullaamaan nyt alkukaudesta tämä peli? No ei sitä nyt välttämättä ihan kauheasti kerkeä reenaamaan, mutta Norre ja Sami vastaa siitä ja äijät tekee hyvää työtä ja skauttaa vastustaa ja työstää meidän äijiä. Ja eikä se niinku sattumaa sitten kuitenkaan ole. Et kyllä sitä pitää aina harjoitella ja harjoittelu tuo sen tuloksen. Et näinhän se menee. Jasper Lindstenistä muutama sana. Joo, Jasu on pelasi viime vuonna vahvasti ja teki paljon pisteitä ja nyt on ollut vähän mun mielestä up and down. Ehkä hänenkin odotukset on todella kovat, että pitäisi hakata pisteitä tuplaten mitä viime vuonna, mutta se perustyö ei saa unohtua. Ja mun mielestä tänään oli Jasulta sellainen peli, että nyt oli sitä perustyötä, että repii ja raastaa ja riistää kaverilta kiekkoja ja luo maalipaikkoja. Ja sitten siinä on kuitenkin aika hyvät kaverit kyljessä, Eki ja Tomppo. Mutta Jasulta hyvä vahva peli ja sama kuin Patrik Virta, niin vaan lisää. Mikko Manner,
Hämeenlinna on matka. Jättekö Turkuun yöksi? Mettekö Hämeenlinnaa? Mennään Hämeenlinna. Huomenna sitten uusi päivä. Kyllä. Kova peli edessä taas, niin kuin tässä sarjassa on aina. Ja nyt nuollaan haavat ja kerätään energiaa ja sitten viideltä ollaan huomenna valmiita. Ja sitten Tepsi lähtee Jyväskylään. Tämä on aika huikea viikonloppu niin kuin penkkiurheilijan kannalta, että kärkijoukkueita toisensa perään. Samanlaista on luvassa sitten. Joo, vaikea on samanlaista tunnetilaa löytää kyllä huomiseen, vaikka se onkin kärkijoukkojen vastassa. Että kyllä tämä oli itse iso peli. Niin kuin Mamba sanoi, niin me ollaan vähän veriveliä tuosta MM-pisa-projektista. Että 7 viikkoa mentiin aamustiltaan ja oltiin leijona komennuksella. Ja siellä ei aina kaikki hommat mennyt ihan nappia ainakaan median mielestä, mutta nyt me ollaan koitettu hiiret tehdä kotitöitä vähän paremmin. Ja nyt homma rullaa ihan mukavasti. Niin kiitokset hienosta pelistä Mamballe. En malta ollut kysymättä Mikko Manner nyt, kun tämä veriveli, josta otettiin esille, niin minkälainen tämä meidän päävalmentaja Kalle Kaskinen oikein on ihmisenä? No kyllä, hänen on helppo ihastua, että jos näin saa sanoa, että intohimoinen jääkiekkomies, samanlainen kuin meikäläinen, huumorin tajunen paljon, että sen takia meillä varmaan synkkääkin, että ollaanko me jotakin sieluveliä, niin todennäköisesti. Samanikäisiä ja raitteja, niin siinä on varmaan niin, kyllä. Hei, lämmin kiitos teille. Tervetuloa Kärpät uudelleen sitten myöhemmin tällä kaudella. Kiitos. Kiitos. Jonne Virtanen, onnea paljon voitosta. Mikä nyt on päällimmäinen fiilis? No kaksi sekunnin. Hyvä, kun voitettiin. Toi oma ja ketjun peli oli tämmönen, ei viitti, K18 kamaa sana, en halua sanoa. Että aika vaikea tuli. Onneksi voitettiin, se on tärkeä. Ensimmäinen erä oli hankala, mutta siitä saatiin peli sitten käännettyä. Niin mitkä asiat sun mielestä eniten siihen vaikutti? Päästiin vaihtaa vähän paremmin ja pelaa vähän paremman rytmin, mutta ei se. Täytyy sanoa, että vastustaja pelasi hyvin. Ei se tuntunut kyllä toisessa eikä kolmannessakaan helpolta, mutta eikö se ole hyvä, että saadaan raavittu? Ei niin hyvälläkin pelin voittoa. Kyllä. Tepsi on nyt voittanut kaikki liiga kotipelinsä tällä kaudella, niin missä piilee siihen salaisuus? Meidän bubi, meidän tikat. Entäs sitten, millä mielin huomenna lähdetään Jyväskylään? No lävätään nyt ensin vähän ja ruvetaan huomenna miettimään sitä, että ei, Jyväskylä on kiva paikka. Hyvillä mieli. Onnea vielä voitosta. Kiitos.